Joo. Elis. Meillä olisi nyt tässä tämmönen Vinssi-projekti, mistä mä nyt voisin vähän kertoa tarkemmin, että mikä tää homman nimi on. Eli yleensähän mitä noita netissä nyt näkee, niin Vinssithän on tehty polttomoottoreista ja yleensä vie bensakäyttöisiä. Eli sinne vaan syötetään ainetta ja kela pyörii ja toivotaan, että mennään lujaa. Mutta sitten me meinattiin, että mennään vähän vielä eteenpäin tästä. Eli se meidän polttomoottori tekee sähköä ja se sähkö menee tähän meidän taajuusmuuttajaan, mistä se menee sitten vasta Vinssiin. Niin sitä on paljon parempi ohjata ja muutenkin säädellä, eikä tarvitse tehdä mitään kytkimiä sinne niin kuin polttomoottorissa tarvitsisi, jos haluaa, tai jotain variaattoria. Ja tää on oikeastaan paljon turvallisempi, kun voi itse säätää kaikkea ja löytyy hätäseistattia ja mitä muutakin. Ja onhan niitäkin akkukäyttöisiä Vinssejä jossain myynnissä, jotain japanilaisia, mutta se ei ole ehkä niin käytännöllinen kuin tää. Tästä saa kumminkin kaiken irti eikä tarvitse mitään akkuja latailla. Vaikka ei tää ehkä niin energiatehokas ole, mutta tässä on ehkä enemmänkin haettu turvallisuutta kuin mitään energiatehokkuutta. Että yritetään pitää paikat ehjänä ja ettei kellekään kävisi hassusti. Vaikka aika lujaa pyöriikin. Mutta eiköhän se siitä. Eli tuolta meillä ei nyt sitä aggregaattia tässä, mutta tuolta otetaan seinästä sähkö tänne meidän vehkeeseen, missä on kapula, millä me päästään täältä pois. Vinssin luota, joka nyt on takana, ei välttämättä näy, mutta kumminkin. Niin ei tarvi siinäkään olla vieressä niin nykimässä sitä kaasua, niin kuin joissakin on näkynyt, että ollaan siinä ja toivotaan, ettei kapula tuu naamalle tai jotain muuta kivaa. Niin tässä pääsee se ohjaajakin vähän karkuun ja oikeastaan niin pitkälle kuin haluaa, mutta tässä on joku 5 metriä johtoa ja sitten vielä moottorit toiset, että jos se 10 metriä rupeaa riittää, niin ja sitten vaan napista painetaan ja pistetään kela pyöriin. Eli siinä saa niin kun, säädettyä noita kiihdytys- ja hidastusaikoja itse miten haluaa. Me koitettiin nyt tietokoneella saada sitä toimia, mutta emme saatu edes tietokonetta päälle, että se kuvataan sen myöhemmin. Mutta periaatteessa pystyisi niin kuin jokaiselle laskijalle ihan oman painon ja suksien luistavuuden ja tuulen ja minkä muun ilmanvastuksen mukaan, niin pystyy koneelta katsoa vähän käppyrää ja säätää sen mukaan mitä haluaa. Niin sitten saa niin kuin maksimaalisen tehon tosta, vaikka ei sen pitäisi loppua kyllä oikein millään, mutta jos haluaa oikein äärirajoille vetää, niin kyllä sekin onnistuu. Se olisi nyt siinä, tässä vaan käydä koittaa. Olisi naruakin aika monta metriä tossa. Niin kyllä sitä ei saamaan sitä vauhtia. Olisi vaan lunta tuo ulkona ja olisi vähän helpompaa tää touhu. Viime vuonna tähän aikaan laskettiin hurjaa kyytiä tuolla keskellä katuja. Nyt vaan ollaan täällä pajalla ja odotellaan, että lunta sataisi. Eiköhän siitä pikkuhiljaa. Siis nopeampi. Jaksellakaan tekemistä paremmuuden kanssa. Ai nyt sä menit kiinni. Mikä? Valmis? On. Noniin! Ihan vitun reis. Ja vitusti liikaa vitus. Vedä takaisin. Joo. Noniin. Mitä vittua? Kyllä sillä voi. No,
Juha pihalle.